Tiedätkö sä ajaneis Henrik Ekholmin yli autolla ja paineis paikat? En. Nöyrimmäisesti pyydettäis sulta, Salla, että voisitko sä mitenkään auttaa meitä potkimaan se Mirkku pihaan? Mä olen taas kohta Mustavaara-yhtiöiden varatoimitusjohtaja. Meinaatko? No ei se paikka ainakaan Ainulle kuulu. Pitäisikö meidän käydä vaikka kahvilla? Ehkä parempi, että me ei käydä edes kahvilla. No, mitä sanot?